Bö. Ja tänään ajellaan tällaisella, tai tällä viikolla ajellaan tällaisella Audi Q8 e-tron 50-sellä. Ja itse asiassa nyt mä oon lähdössä ajamaan näitä FLTP-kulutustestin lenkkejä, kun mä en kaikki ehtinyt ajaa silloin. Niin saadaan sitten tämän videon loppuun vielä niinku tuoreet, todelliset kulutuslukematkin tälle autolle. Meppä sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Me Nannan kanssa palvellaan mielellämme vakuutusasioissa ihan sama missä päin Suomea sä asustelet. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Anttilaturille.shop verkkokaupasta terve. Meiltä latauslaitteet ja kaapelit, joita itse käyttäisimme. Jos aloitetaan taas ulkopuolisista asioista, niin Audi Q8 niin näyttää Audilta. Ja tämähän on siis sen edellisen Audi e-tronin, jolla ei ollut siis mitään malli, muuta mallinimeä kuin se e-tron. Sanottiin myös Fat e-troniksi, koska tämä on aika tällainen pullea auto. Ehkä sen takia. Ehkä myös, että siinä oli vähän pullea se kulutus tai tukeva kulutus, niin sen takia sitä sanottiin ehkä sitten Fat e-troniksi. Mutta tämä on nyt Q8 e-tron ja tämä on nyt 50 malli, quattro. Tämä on myös niinku harvinainen tällaisena lehdistöautona, koska tämä on ihan karvalakki malli. Tässä ei ole niinku mitään lisävarusteita. Kaikki mitä tässä autossa on, niin on se perusjuttu, mitä sä saat, jos sä menet tilaamaan tällaisen auton. Siinä mielessähän tämä on niinku harvinainen tilaisuus, että saa kokeilla tällaista perusmallin autoa ja näkee, mitkä ne varusteet sitten oikeasti on. Ja kyllähän tässä niinku muutama semmonen kiva varuste puuttuu, mitä mä nyt ainakin ottaisin heti tähän. Mutta kuitenkin onhan tämä aika hyvin varusteltu jo näinkin. No siihen takaisin siihen ulkonäköasiaan, niin tässä ei ole nyt ehkä sillain niin kuin mitään kovin suuria muutoksia siihen edelliseen sukupolveen. Vanteet on vähän erinäköiset. Jotain pieniä juttuja on tullut, mutta hyvin pitkälle niin kuin saman näköinen auto edelleenkin. Ja tietysti kaikki koripellit on pysynyt samanlaisina. Puskureihin on varmasti jotain pieniä muutoksia tehty. Ja tämä on siis isohko SUV. Hyvin tällainen raamikas ja hyvin sellainen voimakas presenssi tässä autossa, että tämä on selvästi niin kuin maskuliininen tämä olemus tässä autossa. Keula on aika pitkälti ja tietysti takakonttikin on aika kulmikas ja tilava sen takia. Ja tämähän on tehty siis polttisalustalle tämä auto. Että tässä nyt vähän näkyy vielä sellaisia jääteitä siitä polttismaailmasta, että ei ole ihan optimoitu sähköautokäyttöön. Että esimerkiksi vähän tuntuu, että nämä sisätilat ei ole kauhean paljon suuremmat kuin tuossa Q4:ssa, vaikka ulkomitat on aika paljon merkittävästi suuremmat. No enpä nyt tuohon ulkonäköön ehkä muuta osaa sanoa, koska tämä nyt on hyvin tällaista tyypillistä Audia teknistä, aika sellaista konservatiivista, eikä nyt sellaista mitään erityispiirrettä, joka jäisi sillä helposti mieleen, mutta toisaalta ei myöskään mitään sellaista, mikä ärsyttää. Hyvin sellainen tasavahva suoritus. No sitten jos hypätään tänne sisälle, niin täällähän on ilmeisesti nyt tämä infotainment on muuttunut täysin siitä edellisestä sukupolvesta, että nyt tämä on sama kuin tuossa GTE-tronissa. Eli täällä on kolme näyttöä, on tämä mittaristonäyttö, sitten tässä keskikonsolissa on kaksi näyttöä, täällä on niinku tämä ilmastointilaitteen näyttö ja sitten tämä ylempi näyttö, jos nyt yleensä sitten on navigointia ja muuta. Mutta jos nyt esimerkiksi navigaattori alkaa syöttämään tota osoitetta, niin silloinhan tämä alempi näyttö muuttuu kirjoitusalustaksi ja siihen voi sitten sormella ihan käsin kirjoittaa sen kohteen. Se toimii kyllä mun mielestä aika huonosti, että mä kyllä mieluiten käytän tota näppäimistöä, mutta sitten tässä on se huono puoli, että se näppäimistö ei toimi ajon aikana. Että tämä käsinkirjoittaminen on se ainut tapa, jos haluaa ajon aikana kirjoittaa. Tämä keskikonsoli on aika erikoinen. Tässä on, tämä on siis tavallaan niin kuin avonainen tämä keskikonsoli. Täällä on aika hyvin tilaa puhelimelle ja pari mukitelinettä, mutta sitten kyynärnojan lisäksi tässä on tällainen rannetuki. Ja rannetukeen on integroitu sit myös tämä ajosuunnan valitsin. Ja tämä on ihan ennen näkemätön sähköautomaailmassa. Eli se on niinku tämän rannetuen, tämä vasen reuna on sitten tämä
ajosuunnan valitsin, niin sitä sitten keikutetaan eteen tai taaksepäin. Mutta tämä rannetuki on kyllä ihan hyvä, koska nyt jos tähän sitten kirjoittelee tähän näytölle, niin se käsi pysyy tuossa hyvin tukevasti paikoillaan ja se kirjoittaminen on helpompaa, jos vertaa siihen, että tämä pikkusen tärisevä sautos yrittäisi tuohon sitten sohja tuohon näytölle jotain tikkukirjaimia, niin tämä on selvästi parempi versio. Mutta muutenhan tämä on niinku ihan samannäköistä tämä sisustan tyyli kuin kaikissa muissakin Audeissa, että vähän tällaista copy-paste-hommaa, ei nyt sinällään niinku herätä tunteita, mutta varmasti Audi-miehet tuntee olonsa kotosaksi heti, kun tänne tulee. Ja no istuimista siis, nämä on nyt nämä ihan perusistuimet. Nämä on siis mekaanisesti säädettävät ja oikeastaan mulle se suurin puute tässä on se, että nyt tätä etureunan korkeutta ei voi säätää ollenkaan. Tämä koko istuin korkeutta voi säätää, mutta ei sitten istuinosan kaltevuutta. Et se vähän jää näissä penkeissä nyt uupumaan, näissä perusmallin penkeissä. Mutta se, mikä tässä autossa on niin kuin hyvää vakiona, niin tämä on suhteellisen hiljainen auto. Ja yleensähän autoissa, mitä mä oon ajanut, niin yleensä se meteli tulee tuolta takapäästä, taka-akselilta, mutta nyt sinne on selvästi pistetty enemmän vaimennusmateriaalia. Sen näkee, jos katsoo sinne kontin lattian alle, niin siellä on sellaista reilun 10 millin vaimennusmattoa, koko se peltiosa täynnä, ja se kyllä vaimentaa hyvin tuolta takaa tulevat äänet. Mutta sitten se ääni nyt tulee tuolta edestä, että selvästi nyt sitten sinne päin kaivattaisiin lisää vaimennusta. Ja tässähän on myös nämä tuplalasit näissä sivulaseissa vakiona, eli se kyllä niin kuin auttaa kans, että ympäröivä melu ei tule läheskään niin selvästi tänne sisälle kuin nämä kunnolliset tuplalasit. Ja se pitää myös mainita, että tämä ovien käynti, niin se on kyllä tosi täsmällinen ja erittäin luottamusta herättävä, että jos kaikki tässä autossa on tavallaan niin kuin samanlaista täsmällisyyttä kuin tuo ovien käynti, niin tuntee olevansa hyvissä käsissä. Et mä sanoisin, että tämä on niin kuin kaikista näistä mun ajamista autoista, mä tykkään tämän oven käyntiäänestä eniten ja siitä fiiliksestä, kun sä lyöt oven kiinni. Ja se johtuu osittain siitä, että tässä ikkunassa on kehykset ja sitten tietysti tämä, mitä me ollaan tuon Hannun kanssa aina tutkailtu, että millaiset saranat autossa on. Ja tässä on ihan tuollaista valuterästä noi saranat, niin ne ei sitten notkuile turhia. Ja tietysti tämä ovi on myös painava, mikä nyt ei ehkä välttämättä ole hyvä asia kaikessa. Se kyllä tuo sille sellaisen erittäin ryhdikkään ja särmän olemuksen tuolle ovien käynnille. Se ei yhtään rämähdä, vaan se on sellainen vumps. Mä annan tähän pari ääninäytettä. No takapenkin tilat, niin siellä vaikuttaisi olevan aika kiva toi istuinkorkeus, että yleensähän näissä sähköautoissa tuppaa olemaan se istuinkorkeus vähän matala tuolla takapenkillä, mutta täällä on niinku kunnolla istuinkorkeutta. Mutta sitten taas niinku tätä pituussuuntaa ja leveyssuuntaa, niin onko sitä nyt paljonkaan sen enempää kuin Q4:ssä, niin se on nyt vähän näyttäisi ainakin silmälle, että ei ole, mutta niitä sitten vertaillaan vähän eri videolla. Katsotaan vähän Eeron kanssa Eeron Q4 ja verrataan sitä tähän Q8 Audiin, että mitä niissä oikeastaan on eroa. No sitten tuonne takakonttiin niin kurkaten, niin se ei ehkä näytä kovin massiivisen suurelta se peräkontti. Siinä on kyllä syvyyttä tosi hyvin, selvästi enemmän kuin Q4, mutta sitten taas se lattia on tosi korkealla. Tosin siellä lattian alla on sitten vielä lisää tilaa ja sitä on aika mukavasti, että kun sen välikanne siitä nostaa ylös, niin siellä on varmasti vielä 100 litraa lisää tilaa. Ja sitten löytyy myös frankki, ei mikään kovin iso, mutta sinne saa kuitenkin noin latausjohdot ihan hyvin sullottua. Että sikäli ihan käytännöllinen, että hyvä, että sekin tila on otettu käyttöön. C
Seuraavaksi otetaan käsittely tämä ajettavuus, ja mun täytyy sanoa, että tämä on myös ihan nyt mun suosikkiautoja tämän ajettavuuden suhteen. Et tässä on ilmajousitus, eli pussijouset löytyy joka nurkasta edestä ja takaa, ja se tekee tästä autosta kyllä tosi miellyttävän ja säädettävän monella eri tavalla, ja silloin tämä on niinku tällaisessa matkanteossa, sä voit laittaa komfort-asentoon tämän, silloin saadaan niinku tämä maksimimukavuus. Ja sitten taas, jos tykkää vähän ajella sporttisemmin, niin sitten voi valikosta vaihtaa tuon dynamikin tuolta, ja sitten se vähän tiukentaa alustaa, ja samalla myös tietysti kaasupolkimen vasten vähän muuttuu. Ja myös vähän enemmän on tehoa käytettävissä, että tuolta tehomittarista sitten näkee, että paljonko sitä maksimiteho on käytettävissä. Se näyttää nyt itse asiassa, että meillä on vähän yli 100% käytössä. Eli nyt kun on tämä dynamiikki, niin boostia löytyy vähän yli 100%. Ja sitten jos valitaan toi automaatti, nyt se menee 100 ja komfortilla, niin se on myös 100. Ja tuolla, no kyllä se näyttää 100% muillakin ajomuodeilla. Mutta nyt mennään komfortilla. Ja ohjaustuntuma on myös sellainen sopivan tunnokas. Tietysti tässä nyt on aika korkeaprofiiliset renkaat, mitkä tietysti lisää mukavuutta, mutta myös vähän sitten heikentää tätä ohjaustuntoa. Mutta tähän autoon niin erittäin hyvä, tykkään kyllä. Mä huomasin, että tuolla huonommalla mökkitiellä, niin siellä kyllä selvästi niin kuin nopeus pikkasen karkas vähän liiankin kovaksi paikka paikoin. Ja se, mä sanoisin, että se johtuu tästä hyvästä alustasta, että kun ajaa sillä lailla, mikä tuntuu sopivalle nopeudelle, ja sitten katsoo nopeusmittariin, niin sitä välillä vähän yllättyy, että oho, tulikin ajettua näin kovaa. Mutta siinä se näkee sitten aina, että millainen se auto on niin kun alustan suhteen, että jos se niin kun tuntuu hyvälle ja turvalliselle se ajaminen vähän kovemmaskin vauhdissa, niin se kertoo siitä, että silloin autossa on niin kun kaikki kunnossa. Sitten tästä sähköautopuolesta, niin tässähän on tässä 50 mallissa niin on sellainen vähän alta 90 kilowattitunnin akku, ja 55 mallista löytyy sitten vähän yli 100 kilowattitunnin akku, ja VLTP-lukema tälle taisi olla tai vähän alta 500 kilometriä. Mutta nythän me nähdään sitten tässä nämä kulutuslukemat, kun päästään tuonne perille, että mitä ne sitten oli kullakin lenkillä, ja voidaan siitä sitten laskea toimintamatkat tällaisissa vähän alle 20 asteen lämpötiloissa. Ja maksimilatausnopeus tälle 50 mallille on 150 kilowattia ja tuolle 55 170 kilowattia. Jo sen aikaisemmankin e-tronin latauskäyrä niin on hyvin tasainen ja samanlainen se on tässäkin. Laitan nyt sitten tähän vielä sen latauskäyrän näkyviin, mitä tuossa pikkusen otin latausta pikalaturiltakin. Niin joo, ja teho tässä nyt on 250 kilowattia ja tuossa 55 sitten 300 kilowattia. Eihän tämä nyt mikään raketti ole näillä, tällä massalla ja näillä tehoilla, mutta ihan ripeästi liikkuu. Että siinä mielessä niin kuin sellainen, edelleen se sellainen tasapainoinen linja jatkuu. No sitten se hinta. Tämän auton hinta on 75 630 euroa ilman mitään lisävarusteita. Ja jos nyt vertaa sitten vaikka siihen Q4:een, että jos otat nelivetosen Q4:n herkkuja vähän lisäilet, niin äkkiä senkin hinta sitten on se sama 75 tonnia. Mutta siihen sä et saa tätä ilmajousitusta rahallakaan. No kelle tätä autoa nyt sitten voisi ajatella? Varmasti ne, jotka tykkää tällaisesta hyvästä kyydistä, premiumista. Täällä kyllä kaikki on niin kuin kohdallaan. Tämä on erittäin tasapainoinen suorituskyvyn, tilojen. Mun mielestä hintakin tässä karvalakkimallissa, niin se on mun mielestä ihan kohdallaan, kun ottaa huomioon, että tämä on aina neliveto ja tässä on aina ilmajousitus. Että oikeastaan ne varusteet, mitä mä jäin tässä kaipaamaan, niin olisi paremmat penkit, sähkösäätöset, ja sitten saisi tuota etureunaa säädettyä. Ja toinen on, että tässä ei ole nyt kaistallapitoavustinta. Tietysti tässä on kaistavahti, mutta kaistallapitoavustin tarvittaisiin tähän vielä.
lisäksi, että olisi niin kuin miellyttävä ajaa matkaa tällä autolla. Ja mä en olisi katsonut tuota varustelistaa, että mitä ihmeellisiä lisävarusteita tähän saa. No vetokoukku tähän ainakin saa ja olikohan 1800 kiloa sitten se maksimi vetomassa. Mutta kyllähän tämä niinku, tässä on selvästi isompi auto kuin se Q4. Ei ehkä niinku sisätiloiltaan, mutta kyllähän se tässä niinku kyydissä tuntuu. Nyt ollaan vähän tukevamman ja muhkeamman auton kyydissä, että se miellyttävyys on kyllä tässä ihan eri tasolla tämän ilmajousituksen ansiosta. Sitten ne pienet puutteet, mitä nyt kaikissa näissä Volkswagen Audin sähköautotuotteissa on, niin on se yhden polkimen ajopuuttuminen. Eli tämä ei pysäytä autoa ihan täysin. Sitten tässä tämä kulutus on ehkä vähän kovanlainen, että nyt tämä näyttäisi 26 kilowattituntia sataselle tätä moottoritien nopeutta ja se on ollut tässä sekalaisessa ajossa niin sellaista 2-3, 2-4 ja nyt on kuitenkin aika hyvät kelit ja lämmin ilma ollut koko ajan, että talvikeleissä varmaan se on siellä lähempänä 30 kovilla pakkasilla se kulutus. Että se nyt tietysti vähän niin kuin vähentää sähköautopisteitä tässä kohti, mutta hyväkokoiset akut ja hyvä latausnopeus, niin kyllähän tällä niin kuin matka taittuu. Ja tasainen latauskäyrä, niin sehän kanssa auttaa positiivisesti tätä matkantekokykyä. Mutta mä suosittelisin, että jos sä oot hankkimassa Q4 nelivetona, meinaat siihen vähän ruksia varusteita, niin kannattaisi ehkä kokeilla myös tätä Q8, koska se hintaeuro välttämättä ei sitten ole kovin suuri. Että jos niin kun ei välttämättä tarvi sitten niitä kaikkia somisteita ja ulkonäkövarusteita ja koristeita, mitkä sitten varmasti nostaa sitä hintaa. Että nämä niin kun tällaiset perusvarusteet sitten ehkä lisäisi ne muutamat jutut tähän. Niillä pärjää, niin tässä on kuitenkin mun mielestä tässä tämä mukavuus on kuitenkin vielä niin kun pari napsua parempi kuin siinä Q4. Joo, se kyllä ihmetyttää, että minkä takia tämän hintaluokan autossa ei ole vakiovarusteena tuota adaptiivista vakkaria ja kaistallapitoavustinta, koska se on kyllä aika monessa halvassakin autossa taas ihan niin kuin perusvaruste, niin miksi se tästä sitten puuttuu? Että 75 tonnilla sä et vielä saa sitä adaptiivista vakkaria, niin sitten täällä moottoritielläkin pitää olla koko ajan vähän varuilla, ettei aja jonkun hitaamman ajoneuvon perään. Se on taas näitä varusteita, kun et niihin tottuu, niin sit niistä on vaikea olla ilman. Että. No niin, kulutuslenkit on ajettu Audilla ja täällä on nyt moottoritielenkki oli 25 kilowattituntia sataselle, maantie 80 kilometriä tunnissa 19,2 ja maantie oli 16,7. Et jos vertaa nyt tuossa vieressä olevaa Volkswagen e-uppia, niin se taisi viedä aika lailla tämän 16-17 tuossa moottoritiellä ja 7 tuossa kaupunkilenkillä, noin 10 kilowattituntia vähemmän. Onhan se nyt tietysti puolet kevyempi autokin, että tuleehan siitäkin. Niin kuin varmaan huomasitte, niin tästä Audi Q8 e-tronista, niin tästä on oikeastaan vaikea löytää mitään sellaista kovin kärkevää sanottavaa, ei puolesta eikä vastaan. Et niin kuin ehkä se ainut sellainen huippukohta tässä autossa on tämä mukavuus, tämä miellyttävä alusta. Tällä on tosi lepposa ajella. Ja sitten taas se huonoin piikki sinne alaspäin, niin se on sitten ehkä tämä kulutus, että se on vähän kovanlainen. Mutta sitten kun ne kaikki muut ominaisuudet on kuitenkin siellä hyvällä tasolla, niin jos sinne saadaan pieni, sieltä on vaikea saada piikkiä ylöspäin ja sitten se piikki alaspäin siitä hyvä suoritustasosta on niin kuin se heikohko tai suurehko kulutus, niin silti se niin kuin se perusviiva tässä autossa, niin se on tosi korkealla.
että siinä ei ole niin kuin sellaisia huonoja puolia. Että keskiarvoisesti niin tämä on todella hyvä auto. Siinä se ehkä oli. Tämä on niin hyvä auto, että tästä on vaikea sanoa oikeastaan mitään. Tästä on vaikea löytää hyvää otsikkoa tästä autosta. Mitä tästä voi sanoa? Ehkä joku oikea autotoimittaja keksisi jotain nasevaa sanottaa. Mutta mä vaan sanon, että tämä on taas yksi pirun hyvä auto. Ei se pirukaan oikein sovi tähän autoon. Tämä on taivaallisen hyvä auto. Mutta tämä oli nyt tällainen koeajovideo tällä kertaa. Käy tilaamassa kanava ja käy kommentoimassa, kumman sä ottaisit. Mitä mieltä sä oot Q8:sta? Onko tässä tarpeeksi uudistuksia verrattuna siihen edelliseen versioon tai pre-faceliftiin? Ottaisit sä mieluummin Q4 kaikilla herkuilla vai tämän Q8 karvalakkina? Ja käy tykkäämässä videosta ja me palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi!